kansalaiset. Eurooppa koskettaa meitä monin tavoin. Meillä on yhteisiä lakeja ja sääntöjä, jotka vaikuttavat työllisyyteen, kaupankäyntiin, ympäristöön. Mutta tärkeintä on, että istumme saman pöydän ääressä. Ei siitä kauan ole, kun ase kädessä kyttäsimme toistemme aikeita. Pelon aika ei saa tulla takaisin. Parlamentin työkenttä on laaja, jäsenten on erikoistuttava. Itse olen paneutunut kuluttajasuoja-asioihin. Ne ovat jokapäiväistä leipää, arjen demokratiaa parhaimmillaan. Mutta ihminen ei elä vain leivästä. Siksi olen käyttänyt äänestäjien minulle suomaa aikaa myös koulutus-, kulttuuri- ja ihmisoikeuskysymyksiin. Europarlamentilla on väliä. Kansanvoimalla se haastaa kurittomat markkinavoimat. Eurooppa ei saa olla vain pankkiirien Eurooppa. Markkinat ovat ihmisiä, eivätkä ihmiset markkinoita varten. Nolla toleranssi ihmisen syrjäytymiselle. Linjani on maltillinen suomalainen linja. Vaalisivuni muuten avataan tänään www.mitrorepo.eu. Tule mukaan tuomaan lisää nitroa, siis mitroa politiikkaan. Liity porukkaan. Tule mukaan tukiryhmääni tai tee lahjoitus vaalikampanjaani. Lämmin kiitos tuestasi.